Mennään suoraan asiaan. Mulla käytiin toi valokuidun tonttiasennus tekemään tuossa alkuviikosta. Mulla oli tarkoituksena, että mä olisin sen videoinut, mutta se asentaja tuli niin myöhään illalla sitä tekemään. Ja sitten seuraavan päivänä, kun sen kävi katsomassa sen tonttiasennuksen jäljet, niin ei siinä hirveästi jälkipolvilla ollut kerrottavaa. Että se oli tosi siisti siinä se jälki. Siinä asentajan kanssa jutellessa, niin kysyin sitä, että kun tämmöistä sinistä suojaputkea siitä tontin poikki vedetään, että onko se kuinka kestävää. Sitten se asentaja vaan sanoi, että no tässä on sulle tätä ylimääräistä suojaputkea, että siinä on lapio, että ala vaan mätkimään. Että mä sitten kokeilin ehkä 5-6 kertaa siihen iskeen ja en mä sitä poikki saanut. Silloin oli tosiaankin pimeätä ja siinä ei hirveän rauhassa päässyt kokeilemaan sitä. Niin pyysin sitten asentajalta, että voiko jättää mulle sitä pätkän, että mä seuraavana päivänä sitä testailen. Ylellä oli uutinen, että se valokuitu menee poikki ihan vaan kun kevyesti lapiolla iskee maahan, että naps, ja joltain lähti siinä valokuituyhteys. Siinä olisi muuten just voinut sultakin katketa valokuitu ja netti kesken työpalaverin. Et ihan sama miten tuolla videolla käy, en kuitenkaan suosittele sillä omalla valokuitukaapeliputkella kokeilemaan. Ja totuushan on se, että tuossa testissä, niin mitä mä teen, niin se valokuituhan on ihan täysin siinä nurmen pinnassa. Että siitä on vähän eri asia, kun se noin 30 senttiä upotetaan. Että tulos tulee olemaan varmaan sen puolesta erilainen.